Tervepä taas ja talvista torstaita vaan kaikille. Sehän olisi auton esittelyvideota ja tämän näköinen laitehan se olisi esittelyssä. Ja tämä on tuota Skoda Octavia Ambition TSI automaattivaihteinen ja tänä päivänä autoliikkeestä ajettu pihalle. Eli ihan pakasta vedetty laite ja näin. Tosiaan niin tämmönen. Se on tommonen metalliväri, musta metalliväri tässä ja tälleen ja tuossa on liike, josta tämä on tänään torstaina puolenpäivän maissa ajettu pihalle ja voin kyllä suositella tuon liikkeen palveluita ehdottomasti, että jotka vaan lähialueella asusteletta, niin ei muuta kuin Raahen autokulmasta vaan autoa ostelemaan ja vilkastanpa peräkonttia. Täällä on erittäin tilava peräkontti, että tuonne 4 kappaletta 16 tuuman kesärenkaita meni heittämällä, ettei tehnyt tiukkaakaan. Tämä on todella tilava peräkontti on tässä mallissa ja näin ja tosiaan tämmönen nyt tällä nyt tulee sitten silloin tällöin ajeltua, että hyvä auto kyllä on ajaa, ei voi kyllä moittia missään nimessä tätä, että näin, mutta vilkastaanpa vähän noita sisätiloja sitten, tai katsotaanpa konetilaa tässä vaiheessa, ennen kuin mennään tuonne sisälle. Noin, siinähän se Octavia käyvä nakuttelee mukavasti ja ei sitä kyllä isot äänet kuulu sitten, että tosiaan bensakoneella tämä on ja näin. Mutta vilkastaanpa tosiaan vielä noita sisätiloja sitten. Joo, takapenkin tilathan on siinä ja on kyllä tilava oloinen on ja näin, että tuossa on tuo etupenkki on minun säädöissä ja näin ja tuossa on tilaa vielä ihan reilusti on kuitenkin ja tosiaan erittäin tilava sisätiloiltaankin tämä on ja katsotaanpa sitten tuosta kuskin paikalta. Joo, nythän te ollaan täällä sisätiloissa ja tämä on tosiaan tämän näköinen sisätiloista. Tuossa on tuo monitoiminäyttösysteemi. Siellä on kaikenlaisia toimintoja, säätöhommia pystyy tekemään erilaisia ja näin. Ja tosiaan tämmönen musta kautta hopea, että tuo harmaa osa tuossa ovessa ja näin. Ton näköistä sitten tuolla takana. Ja tosiaan tämmönen laitehan tämä tosiaan on ja laitetaanpa tuosta virrat päälle, niin vilahti tuossa nuo noin, niin kuin näette, 27 kilometriä tällä on nyt ajettu kaikkiaan, että 9 kilometriä oli mittarissa, kun tämä autoliikkeestä
tuli pihalle. Ja tuota, mennäänpäs hetkeksi vielä tuohon ulos. Semmonen laite tosiaan se on, ja täytyy kyllä sanoa, että erittäin hyvä auto ajaa, vaikka en vielä pitkästi ole tällä ajellutkaan ja näin. Ja tuota, tosiaan ihan pakasta vedetty ja niin kuin näkyy 27 kilometriä tällä hetkellä ajettu ja näin, niin tuota, tämmöstä. Mutta tällä tullaan nyt osassa videoista sitten ajelemaan ja näin. Tämähän näillä varusteilla mitä tässä nyt oli, niin tuota, hinta semmonen pikkusta vajaa 28 000 € tällä autolla ja semmoista. Mutta tuota, tosiaan suosittelen lämpimästi asiointia Raahen Autokulmassa. Ja tuota, eikä tässä tämän kummempia. Minä lähden ajelemaan ja näin, niin palataanpa asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.